Siinä on yhtä paljon järkeä kuin Mä menen kohta pelaa vittu Muumipappa kalassa peliä. Mitään järkeä. no nää hakee vaan. 3 holoa vielä. Ai! Eiku nyt nää perä. Mä vittu sitä B-talon rahaa. Mä juoksen vaan keskelle vittu midiä ja tosta. Okei, mä valoin. Jäi. Mä en toivereita. Mä valoin. Meniks toi? Varmaan mutka Meniks se puske. ikkunas mukaan? Nyt meni joku. En vissiin. Ei vielä ketään. Kato meni vittu. B-tyhjä. Mä tuo pommi sen RVS-pläntti. Mulla on B-talo sen. Konnus yks. Portaat. Vittu, kuolee. Siellä se on 1 HP. Ei varmaan muuten ollut yksi. Oli. Sähköllä. Yksi ihan, mä oon ihan vitun... Ja... Nyt vetää kyllä sanottomaksi. Taas haitellakin. Oho! Kuodit. 1 HP kuodit. Ei nää vieläkään. Kolme lisää. Tulee Tetrisälle. Niillä on Lado ja sää. Tetus Tai joku makee. semisää. Ei! Hyi! Hyi vittu! Mitä tuurilla? Hyi. Nyt takas ylistämään jälleen, kiitos. Kettä se, että mun puhelimen netti toimii No paremmin. tulee mutta kova. Mitä? Ihan vitu kova mutta. Äkkä jää. Dekari sivujuoksu. Oho. Tupla. Teti. Tuplat vai triplat? Tuplat. Kuorit. Voisit nyt päästä läpi sieltä. Lift the weight off my shoulders.